Lapsena olin erittäin aktiivinen. Tykkäsin laulaa ja tanssia isovanhemmille. Lapsena halusin myös tulla eläinlääkäriksi. 6-vuotiaana pääsin kouluun. Opiskelijana luin paljon ja opiskelin hyvin. 17-vuotiaana pääsin yliopistoon. Tämän lisäksi pelasin urheilupelejä. 4. vuosikurssilla tulin tarjoilijaksi. Sen jälkeen olin myyjänä 10 vuotta, mutta 30-vuotiaana menin takaisin töihin ravintolaan. Tämän työn ansiosta 33-vuotiaana muutin Suomeen. Suomen asukkaana matkustin paljon. Olen ollut tarjoilijana jo 6 vuotta.